Moi, tänään tulee My Day ja My Days tapahtuu, että me lähdetään sappeelle ja sit sen jälkeen mä käyn illalla ratsata Flugan ja sitten me mennään laskettelemaan ehkä siinä päivällä. Ja mulla on 2 tuntia aikaa valmistautua ja sit mä aletaan lähteä. Yhdellä me pitää olla siellä. Mä en oo vielä pakannut mun pitäis pakata. Mulla on vaan seuraa sotkusta, kun mun piti pakkailla, niin sen takia täällä on sotkusta. Ja mä katsoin äsken kauhuelokuva. Se ei edes ollut pelottava. Semmonen hoi-elokuva. Ja tässä on nyt sotkusia ja pitää pakata toi. Toi pitäis pakata. Joo. Tuo. Ja sit kun mä oon pakannut sen, nähdään sitten. Heippa!